Elikkä nyt tehdään semmonen sopimus. Tässä on 2 erilaista roskapussia. Toiseen laitetaan... Mie poistu, tää ei koske minulta millään. Tää koskee nimenomaan sinulta. Toiseen laitetaan roskat, toiseen laitetaan pullot ja tölkit. Koska ne menee aina sekaisin. Nyt siirrytään, mukomakin siirrytään tämmöiseen ekologiseen ajatteluun. Tehdään näin. Tehdään tää mikä on täällä kauempana, niin tänne laitetaan roskat. Pullopalatusrahalla. Kuunnelkaa nyt saatana, Mitriko! Tänne laitetaan roskat, mikä on täällä kauempana, jos siellä haisee vaikka joku burgerijämä. Ja tähän niinku Mitrillekin osuvasti, niin tohon voit laittaa sitä juon. Ei tää tuu toimii. Ei tuu toimii. Ekan komennetaan niin vitusti, mut sit kun on kaljamaitilla, niin lipsattaa ikäinen kanssa. Yhtä huomaavaa. Katohan. Kato, me pitää juo muutama rauhoittava, niin me ei jaksa enää kommentoida. Otit tässä mukavaksi ääni. Ja näilläkö voitetaan? Vittu. Näillä voitetaan vittu idiotismin maailmanmestaruus, satana. It's on the way to goodbye, and this child is of arrival. I am the tiger. Sori, hae maalainen lappu. Oh, no. Life is your. What you gonna make it? Hei. Mä voin ruveta Santtu valmistelee sulle tätä työmaata. Tiukka tilanne. Herra, savut. Eihän siinä kato mitään. Se on siinä Me mielessä... muut odotellaan, että sä käyt tupakalla ja sit sä tuut tänne Siinä tekemään. mielessä jotenkin ne on. Hei! Silleen niinku hassu sattuma, että Santtu on peräänkuuluttanut, että tää on ennen kaikkea taitolaji. Joo. Ja sit se on 2 kertaa tehnyt työtä. No niin, taitolaji mestari. Just oli tutkimus. Oli kaunista laulaa näistä. No hei. Mitä voi kultalevyn taiteilijalta odottaa? Ei niitä kultalevyjä ihan tyhjässä synny, kato. Kyllä se vaatii vähän niinku kaunista laulua. Ritti. Ymmärrän. Joo. Santtu! Voisitko tulla nimimerkillä pelikaverit odottaa? Se on se kännis tuleminen, niin se vaatii kyllä useamman tunnin.